Hanne. Itse asiassa mun pitäisi olla huomenna. Pitäisi olla huomenna jo lentokoneessa, mutta vähän näyttää taas siltä, että huomenna ei olla lentokoneessa. Tuli taas vähän ylimääräistä säätöä. Ei nyt oikeastaan mun säätöä, näin enemmän rouvan säätöjä taas, mutta oikeastaan yksi syy, minkä takia mä aina venytän näitä lentolippujen hankintoja. Elikkä tarkoittaa siis sitä, että yksi ylimääräinen päivä, elikkä päästään makselle Taimaan valtiolle taas, jos mä nyt on päivä ylimääräistä, niin 500, kaksi päivää, niin 1000 patia sit ylimääräistä, että se kurssi taitaa nyt olla jotain 3-5, 3-6 patia per euro, eli semmonen reilu 10 per päivä euroissa maksetaan sitten niin sanktiota siitä. Muutama päivä sinne sun tänne, niin ei tunnu missä. Ja käytännössä kai se on, en tiedä oliko se alle kuukauden, jos sä oot, niin maksat joo sit semmosen 15,000 pattia. Mut ei siitä oikein muuta sanktiota taida tulla, mut viedään tää vanha autoni huoltoon sen verran, että tässä ei toimi ilmastointia. Jossa tulee tarvetta rouvan käyttää tätä autoa, niin pystyy, ei sit näillä helteillä niin kukaan ajaa tällä näin, edes ikkunat auki. Ja niin hemmetin kuuma, heitetään tää nyt ilmastointihuoltoon sitten. Niin, ja kyllä mä tätä tapauksessa vielä huomennakin pääsen lähteä. Nämä Vinskin lennot on vaihtunut, että ne lähtee yöllä joskus 10 pintaan. Mä kerkeen hyppään tuossa vaikka bussiin tai jumboon, niin lentokentä lentää Dongmuangin lentokentälle Bangkokkiin ja sieltä ottaa taksi tai Suvarnabhumiin. Että kyllähän tässä vielä kerkeä, mutta katsotaan nyt. Niin, tässä sitä mennään peräkanaan. Ilmasto onnistuu käytännössä mitään muuta kuin jonkinnäköistä puhuria. Ei viilennä käytännössä yhtään, ikkunat auki pitää. Ja tää on vähän niin kuin tämmönen oma pieni sauna. Tarkenee niin sanotusti, nyt laittaa ikkunatkin siksi aikaa, että höpisee teille arvon katsojat. Joo, tosiaan en tiedä, lähteekö vielä huomenna vai sitä seuraavalla vai milloin lähtee. Päivän kaksi nyt pystyy venyttämään, se nyt ei vielä tapaa meikäläisen tyhjä taskusuutta sen enempää. On maailman loppu nyt, että jos maksaa 1000 patia, niin voisi olla pari päivää pidempään taas. Tietenkin sitä voisi lähteä taas yrittämään. Voisi tosiaan lähteä taas yrittämään sitten tonne Immigrationin maantulovirastoon, että jos sieltä saisi lisäaikaa, mutta en mä nyt oikein näe mitään järkeä. Siinä lähtee taas paperiruljanssia tekemään, kuuntelen sitä ininää siellä, että miksi. Raja ylikin voisi lähteä kokeilemaan käymään, siitä nyt saisi taas 3 kuukautta, mutta kun nyt on kuitenkin tilanne, että mun pitäisi tulla käymään Suomessa nyt sitten joka tapauksessa, niin nää
rajaylitykset tai maahantuloviranomaisten kanssa asiointi nyt ei niin hirveästi tässä vaiheessa nyt innosta, että jos olet muutaman päivän ylimääräistä, niin oikein maksetaan pois ja sitten kymppi sinne sun tänne, nyt ei enää tässä maailman murheessa hirveästi tunnu. Kyllähän tietenkin se joku 1000 patiikin, niin kyllähän sillä nyt saisi kuuluisa appelsiini mehua vaikka sitten, mut 10 pulloa. Joo. Pakko avata ikkunaa tänne tukehtua. Tiedä kuinka hirveä tohin aikaa kuuluu sitten mikrofoni. Ei nyt voi mitään. Appi loppuu kesken. Tosiaan mä eilen tein jonkinnäköistä pätkää taas. Katsotaan se vaikka tähän väliin. Harmaa muistikuva taas, mitä mä höpisin, mutta Oi, helvetin 16. Hei, tiedättekö tuntee? Kun olette höpissy puoli tuntia kameralle, tarkoituksena julkaista se maailmalle ja huomaatte, että sen autossa ei ole mennytkään päälle. Mä oon taas niitä hetkiä. Ai että ketuttaa. Oma tyhmyys. Mut joo. Mulla lähestulkoon plantaasin korkeammalla kohdalla ja kuten näkyy, niin jumppakuutio selässä. Elikkä levitetään rikkaruohomyrkkyjä. Tässä nyt on lauantain jälkeen tosiaan mennyt aikaa, että mä oon vetänyt raivaussahalla ruohoa matalaksi ja nyt sitten myrkyttänyt tätä loppuosaa. Et kun mä tuun täältä käymään nyt Suomessa, niin tässä ainakin olisi sellainen about 1,5 kuukautta rouvalla, niin aika olla tekemättä mitään tämän kasvillisuuden kanssa. Mutta kuten näkyy, niin mambuupsien yläpuolella, eli tää alkaa olla tietyin paikoin aika korkeata, niin ennen lähtöä niin mä saisin tän siihen kuntoon, että rouvalla olisi semmonen 1,5 kuukautta aikaa ihmetellä tai hommata joku tekemään sitten jatkossa nää meikäläisen poissoloaikana joko raivaussahalla vetämään nurin tai myrkyttämällä. Mulla se on aivan yksi sama, mutta se täytyy joka tapauksessa jossain vaiheessa hoitaa. Että se ei ole semmoista yli 2 metristä niin kuin aikoinaan, kun me tultiin tänne Suomesta. Missä oli nämä meidän osa-alivuokralaista mukana sille, että he hoitaa. Ruoho oli tällä korkeudella. Ton verran näkyy ehkä kuitusen päälaista. Mut joo. Se on tois tosiaan pari päivää aikaa, että meikä poika tulee käymään rakkaassa kotimaassa päiviä määrä X. Ainakin kesä, heinäkuu, elokuu. Tänään oli tullut valtionlaitokselta jotain papereita koskien mun uutta yritystä varten. En ole kattonut vielä, koska
voi olla, jos alkaa ketuttaa, niin tämä C-vitamiinin määrä kasvaa nyt tässä näin. Ja se ei tietysti mielessä ole ehkä kaikkein paras vaihtoehto, mutta hei, siitä tuli mieleen. Kiitoksia. Lauantai-livessä tapahtui historiallinen tapahtuma, eli ensimmäiset Kuitusen superkiitokset. Kiitos siitä ihmisille, ketkä lukee nyt tässä ruudussa. Mä taas tipotin jotain. Tein niin oleellista. Tällä vaan levitellään myrkkyjä. Niin, kiitos. Ja kuten mä sanoin livestä, sen verran mä muistan livestä, niin ne rahat menee ihan täysin C-vitamiini, eli appelsiinimehuun. Ja mä oon lauantain jälkeen ollut pyöreästi 24-7, niin erittäin C-vitamiinipainotteisessa olotilassa. Ja eihän se hirveä laitos ollut. Se oli siis tähän tilanteeseen, jos miettii, että miten täällä sen käyttää, niin hei. Sillä rahalla appelsiinimehu riittää mulla ainakin 2 viikkoa. Kiitos. Tosin nyt on se lauantain jälkeen, niin kuten sanoin, niin se C-vitamiini määrä on ollut 24-7, mutta siitä huolimatta se riittää. Kiitos teille edelleenkin. Mitäs sitten? Niin, kiitos kaikille biopostia lähettäneille. Palautetta antaneille. Mä tosin arvostan, että jos annetaan palautetta, että se niin kuin jollain tapaa esimerkiksi perustellaan tai annetaan kehityskohteita niin sanotusti. Että jos sanotaan, että sun kameratyöskentely on perseestä tai sun ideat on todella tyhmiä, niin hei, mä arvostan niitä mielipiteitä, kyllä. Jokaisella ihmisellä tässä maassa ja maailmassa on, niin kuin sanottu, niin ainakin se yksi mielipide niin kuin persereikäkin. Enkä mä voi niin kuin vihata sitä, että ihmisellä on persereikä. Tai ihminen on persereikä. Jokaisella on oikeus siihen. Mutta mä arvostan vielä enemmän sitä, että jos siihen laitetaan esimerkiksi, että miten mä pystyisin kehittämään sitä kohtaa, mitä te ette tykkää, tai mikä muuten vaan ottaa pannuun, tai jos te tiedätte. Esimerkiksi jos sä oot valokuvaaja, joka laittaa mulle viestiä, että hei, sun kameratyöskentely on ihan perseestä, niin mä arvostan oikeasti tosi paljon sitä, että sä laitat siihen, että miten mä voin parantaa sitä. Se, että sä vaan sanot, että se on perseestä, niin se ei, mä en pysty kehittymään sillä yhtään mihinkään. Sait varmaan kiinni. Aurinko laskee ja mä aletaan olla siinä kultaisessa hetkessä, mistä kaikki oikeat valokuvaajat ja videokuvaajat arvostaa. Mä oon kyllä kuullut kultaiselle hetkelle jotain muitakin versioita kuin valokuvaajien versiot, mutta se on. Eikä niinkään kultaisiin hetkin, mikä ei oo tee. Kultainen suihku, älä syö keltaista lunta. Niistä tuli mieleen tarina aikojen saatosta. Kun muutti Jyväskylä opiskelemaan, mutta mä jätän se jotain myöhäisempää hetkeä varten. Ei kaikkea hyvää kerro. Ai, selkä.
Totta kai. Ihmiset laittaa kaiken näköisiä naruja ja muita. Ne on mitoitettu tai ihmisten mukaan. Näytäks mä tai kokoiselta? Hips ei. No, se oli sellainen vajaan tunnin reissu. Korjasivat ilmastoinnin tähän autoon ja sitten tuossa uudessa autossa oli pissapoikavika ja selvisi, että molempien autojen vika oli itse asiassa siinä, että rotat oli syönyt sieltä kaapeleita poikki. Todennäköisesti päässyt rotat niin yön aikana tuonne moottoritilaan ja sitten järsäneet, että mä en tiedä. Meilläkin on 3 kissaa koko ajan talossa, että ilmeisesti ne ei tee paljon muuta kuin syö, nukkuu ja paskoo sitten. Samaten koirat on siellä autojen luona. 3 koiraa käytännössä koko ajan. 2 niistä nukkuu yleensä autojen alla päivät ja yöt, ja siitä huolimatta sinne pääsee rottiin. Hienoa. No, toi kustanti noin 1000 patia. Tälläkin nyt taas viitti ajella, kun ilmastointi toimii jotenkuten. Tai no, toimii siis. Ei jotenkuten, vaan toimii. On tän suht lämmintä ajella mustalla autolla tässä maassa, jos ei ole minkäännäköistä ilmastointia autossa. Sitten taas, en tiedä, rouvalla jotain asiaa pankkiin ja sitten täytyy käydä katselemaan muutamat tuliaiset sitten vanhemmille ja pikkusiskolle ja ehkä kummipojalle ja kummipojan isällekin ja naapuri Eskolle ja jotain pientä. Sitten täytyisi itsellekin joku tuliainen ottaa. Kun nyt tiettyjä tuliaisia saisi täältä vähän edullisemmin. Siinä ei taas mopoilija kyllä kattonut yhtään taakse. Ajelee suoraan kaistalta tälle kaistalle ilman mitään suuntamerkkejä mitään. Varmaan kauhea itku, kun olisi osunut taas. Jaa. Sitten kun täältä löytää taas parkkipaikka. Ainakin nyt ollaan taas 2 autolla liikenteessä. Parkkipaikat, niin. Niin heti saatavilla kyllä täällä nyt. No, jätetään vähän miten sattuu. Sillähän se sopii. Enpä minä tuonne pankkiin taida jaksaa lähteä pyörimään. Istutaan tässä. Voisi ottaa vaikka jääkahvi. Näyttäisi olevan sopivasti drinkkikauppa tossa noin. Voisikin ottaa vaikka jääkahvin tai jotain muuta vastaavaa. Niin, mä oon muuten käynyt paratonissa. Rouva leikkeli. Maksanut mit.
miten niinkin tupikki. Halunnut maksaa 4 euroa parturista. Ei ne tehnyt jääkahvi. Mua en noin sokerilitkut muuta itten hirveästi kiinnosti. Olisi vähän kofeiinia ollut, niin olisi ollut hyvä, mutta ei ole kofeiini. Muotellaan nyt sitten. Mulla on oikeastaan mitään ihmeempää täällä. Kahdella autolla vähän typerä ajella, mutta... Taas sitten... Itse jättää autoakaan toista tähän johonkin ja sitten pitäis käydä hakemassa vielä erikseen. Menee vähän turhaan. Säätämiseksi naajaluteessa on taas sitten muuten. Ilmeisesti me jatketaan matkaa seuraavaan kylään. Mie nyt ajelen vaan tuossa Rooman perässä sitten. Meillä voi tehdä se päivä näinkin. Olisi pitänyt kyllä vielä laittaa nää myrkkyjä, mutta... Niitä voi laitella sitten näinkin. Menee taas vähän tiukelle nää ajourat. Eipä siellä marketilla ollut taas sen ihmeempää, mutta alkaa selkeästi taas niin kuin elämä voittaa. Et ei enää niinkään toi korona näytä hirveästi vaikeuttava. En tiedä kauankaan mä taas höpisin, että... Kamera on chippi. Loppuuko patteri? Taisi loppuun patteri. Joten tääkin varmaan menee. Yleensä näitä hirveästi video päästään kerrankin kahdestaan jonnekin syömään. Yleensä kahdestaan jonnekin ne. Koiralle ankkaa. Anteeksi. Maksaa. Niin hirveesti tuu kuvattu. Saadaan syödä rauhassa, mut meidän niin sanottu lempiravintola täällä ulkoilmassa ja ankkaa maksaa eli vähän tämmöisessä tulisessa kastikkeessa ja sit tää on joku Tom Yummy versio Tom Yum Ripo siis Tomjan ripsejä, kylkipaloja. Ja vedetään sormireisellä salattiin. Vettä. Ei ollut appelsiini mehu. Rovu unohti tilata oluen, niin mennään nyt vesilinjalla. Ja tää maksaa kaiken kaikkiaan jonkun... Olisiko 300 pattia maksaa? Ihan niin mäkin vaan. 300 pattia. Mm-hmm. Eikä 300 pattia. Jaa, kotona.
Ei hyvä, että laitoit vilkun, kun mä en tiennytkään, että mihin sä oot kääntymässä. Kello tulee 9. Meikälän on täynnä C-vitamiini, eli appelsiinimehu. Meikäläinen jatkaa tässä näiden ruohojen myrkytystä. Mun pitäisi olla menossa joko lentokentälle tai istumassa bussissa tällä hetkellä. Elikkä tänään on viimeinen päivä. Mitä passissa lukee, että meikäläinen saa tässä maassa oleskella. Näyttää siltä, että en ole lähdössä tänään. Eikä. Todennäköisesti huomenna. Huomenna tulee lähtö sitten. Tämän päivän mä yritän painaa tästä duunia niin paljon kuin vaikina sielu kestää. Tai sieluhan kestää, että lähinnä mitä kroppa sanoo, mutta että mä saisin ainakin nämä myrkytykset tehtyä tänään loppuun. Mikä tosiaan tarkoittaa sitä, että sellainen kuukausi puolitoista, niin rakkaan vaimoni ei tarvitsisi murehtia tästä viidakon ylikasvullisuudesta. Sitten huomenna vielä aamusta niin hoitaisi noiden puiden niin tuholaismyrkytykset ja vitamiinit ja mitä nyt ikinä noissa on. Ja sitten hyppäisi Jumponin lentokentältä tosiaan Bangkokin Dongmuangin lentokentälle ja sitten siitä siirtyminen Suvarnabhumin kansainväliselle lentokentälle ja sitten siellä todennäköisesti jonkun tunnin odottaminen ja sitten oltaisiin Suomessa kivasti silleen aamu 6 aikaa Suomen aikaa, et tiedä kuka haluaa herätä siihen aikaan mun hakemaan, että täytyy sitten keksiä miten mä pääsen Lahteen. No, what you want? Joo, meillä oli viime livessä keskustelua näistä myrkyistä, niin Paraguat dicorlidide. En minä tiedä, mitä tää lausutaan. Elikkä tää myrkky. Ne. On laitettu eilen, niin tää tappaa käytännössä. Se niin kuin näkee jo alle vuorokaudessa, että miten hyvin sä osuit mihinkin ruohoon. Sitten meillä glufosinaat ammonium. Eli tätä kun sä ruiskutat tonne noin, niin toi ruoho sitten. Eikä tossa livessä tosiaan oli puhetta, niin tällaista myrkkyä. Eli tällä myrkyllä ne, mitä on laitettu tossa eilen laitettu ne. Tää niin kuin näkyy, niin se alle vuorokaudessa, niin näet miten hyvin on osunut tuohon mihinkin kohtaan ruohoon ja rikkakalsvillisuutta, että tää myrkky tappaa nopeasti. Tää on ilmeisesti nykyään laitonta Thaimaassa, mut sitä saako saa kysyä. Ja sitten tää toinen, mikä on enemmän laillista tätä nykyään, niin glufosinate ammonium. Ja tää myrkky sitten toimii silleen, että kun mä nyt ruiskutan sitten tota noin, niin se näkyy
3-4 päivän päästä, kuinka hyvin meikäläinen osuu sitten mihinkin ruohonkorteet. Toivotaan, että mennään silleen suurin piirtein linjassa, ettei tule hirveitä raitoja. Se hyvin alkanut aikaisin, kerrankin sai itsensä ylös ennen kello 6, silleen niinku suut virkeenä. Ja se vitamiinikin oli jo 9 mennessä silleen sopivaan tahtiin. On siinä sitten 11 jälkeen niin piti pientä ruokataukoa ja meikäläinen on itekseen kämpässä, niin sit soi puhelin että pitäis käydä hakemassa poika koulusta, että pojan äiti on töissä ja meikäläisen rakas vaimo on sairaalassa ja sairaanreissuu käymässä sitten myös autosta oli löytynyt niin suht kookas naulan ja renkaasta, niin hän jätti sen sitten korjattavaksi. Ja joutui sit oottelemaan, ja siinä kävi vielä tietenkin sit silleen, että ruoka-aikahan se oli sitten korjaamossakin ja ei siellä mitään tapahdu, kun lounas alkaa, niin hanskat menee tiskiin ja that's it. No, pojan sitten piti päästä melkein sillä kellonlyömälläni pois koulusta, kun mua pyydettiin hakemaan ja mä menen sinne ja sit jostain syystä niin en tiedä sit oliko hänen luokka vai mikään, niin oli viimeinen joka sieltä pääsi lähteä, niin siinä meni taas semmonen reilu tunti, että ootteli ja ihmetteli, milloin kun tää juniori sitten pääsee sieltä ja minkä jälkeen sit rouva soitteli, että tuutko hakee hänet täältä kyliltä, että ei hän jaksa odottaa, että mitään tapahdu, että kaikki on jollain lounastauolla. No, haetaan sitten samalla reissulla perkele vaimoja. No, siihen meikäläisen ruokatauko on sitten kaiken kaikkiaan se tuppas semmonen reilu 3 tuntia. Ei tossa nyt välissä taas sitten viittänyt pariksi tuntia alkaa sen enempää mitä hommia alkaa tekemään, kun tietää, että sä oot taas käyntiin, niin sen jälkeen pitää lähteä kuskiksi, että saadaan auto niin tältä kyliltä. Joo, ja sen voi unohtaa, että kukaan sukulainen olisi tänne tullut sitten kuskaamaan. Ja kuten sanottu, mulla on asia ok. Et silloin kun apua tarvitsee, niin sitten maksaa siitä sukulaiselle ja that's it. Se toimii sitten toistepäin myös silleen, että meikäläinen ei hirveästi lähde puljaamaan ylimääräistä. Täällä on nää koulut on päättynyt tältä päivältä, niin täällä on näitä teiniä moottoripyörän kanssa ajelee taas päättymät kannat ja sen lisäksi, että liikenne taas tuntuu olevan tänään menossa viikonloppuun päin.
tämän näköistä pikkutietä taas. Mun pitäisi olla vissiin virallisesti tänään jo Suomessa, mutta kuten näkyy, niin ei me olla vielä. Ehkä näyttää siltä, että mä lähden huomenna ja mä oon yli huomenna siellä sitten. Mut joo. Aamukello 7 laitetaan vielä spreijauksia tuossa noin. Voi olla hyvällä mielellä lähteä sitten. Ränniasennos. Siitä on pätkiä eräällä videolla, sanotaanko suht koominen. Näin hyvin tää on saatu tehtyä. Mallikasta työtä. Mut kuten sanottu, ei mun ongelmaa.